Mie lukihen nää. Säkärit. Jampe! Vähän heviää! Pääse vaan tolleen. Tiedättekö työ, kenet mie näin? Onko sun lisää kolikot? On minulle pari. Laita sen. Ette ikinä arvaa, kuka istuu tuolla kahvilla. No, Tarja Turunen. Varsio Tarja Turunen. Koho ite tuli? Vattu. Tarja Turunen meidän huotsikalla. Mitä mie sanon? Ihka elävä. Mahtaa olla matkalla Hesaan. Hei, mie mä heittää hetulot sen kanssa. Et kehtaa. Halipa tjuippa. Mitähän Tarja täällä? Niin, oothan siellä Tarja Turunen. Joo, terve. Terve. Niin, mie on ja muusikko. Niin, tää oikeastaan me ollaan niinku kaikki tää. Hei, pojat, tulukahan pöytään! Moro. Mitä akka? Eikö oo paska jukepoksi täällä? Anteeksi. Entäs tää? Joo, mietiä. Hei, Pykäläinen. Mähän panemaan joku Tarjan biisi tuolta soimaan tuolta jukepoksista, niin vähän rentoutuista. Mitä vattua se? Onko? Tiedätkö, sehän voisit antaa meille jotakin neuvoja tai niinku, tämmöisiä kikkoja kaikkea. Ihan tälleen niinku kollegoina kun ollaan. Niin. Nee. Ui! Onko tuttu biisi, hä? Onko tuttu biisi? Kurkku. Onko siellä luovana se kamera mukana? On, teet. Mitenkäs, onko teillä paljon viinaa siellä takahuoneessa? Niin juotko siihen muuten sidukkaa vai kaljaa ennen keikkaa? Mä en juo ennen keikkaa. Näppähän kuva. Tarja, haluaisitko siihen kuulla meidän uuden demun? No ei oikein nyt olis aikaa. Oota, mikä kysymys on, josko niillä olisi mankkua sillä? On nimittäin semmonen demo. Siellä voisit soittaa sitä Hesasta tai levyyhtiössä tai muussa. Tarja, saanko me ottaa yhden kurkkupastin? Ole hyvä. Saanko me ottaa koko pussi? Ei niillä ollut mitään mankkua tässä läävässä. Mutta me sai Jompe autoavaimet, niin mennään kuuntelemaan sinne. Hei, kuulkaa jätkät, nyt mun täytyy kyllä lähteä. Lähetään, juu. Terästilla metalliarmeija. Terästilla metalliarmeija. Joo, mä kuuntelen vaan tänne. Kuuntelehan Tarja. Hei, mihin me ollaan menossa? Ei, mä en vaan lämmitetään saunan sieltä. En semmoisessa saunassa ollutkaan kuin Pykäläisenä on. Kuuntelehan niitä riffejä tässä. Meillä on 3 ämpäriä kiljaa. Eihän tarvitse kuivi sun isää. Mie on muuten tää laulaja tässä. Tarja, siellä saattaa demuun. Voit soitella sitä siellä sitten levyyhtiössä. Saat sen tyhjän kassun hintaa. Mitä 2 euroa vaan. Katohan äiti, kuka meillä on vieraana. Kiitos. Tarja Turunen. Päivää. Oot se Heikki Turusen tyttö? Elähän nyt siinä, vaan mene lämmittämään sauna. Tuohan Tarja kahtomaan meidän treenikämppää. Niin, sä voit laulaa vaikka ennen saunaa jotakin. Hei, pidä hae kiljua. Mekä vaihtaa sä vaatteen. Haloo, taksi tänne. Tää on joku Pykäläisen tila. 25 ja vähän vauhilla. Otat sie Minna Turunen mehu? Apua. Lähtikö se pois? Vattu, lähti taksilla.
On niillä kovat liksat.